Hei hei, tervetuloa katsomaan, kun Suurtunnari pelaa Megaliigassa. Pikasakkia 5+0. Ja alkaa tuossa noin sekunnin kuluttua. Eli nyt lähtee pelit käyntiin. Tää on tämmönen höntsä skaba seurajoukkuiden välillä. Mä edustan tämän Matin kylää, My Snake Dog. Pelkäsinkin, että on vähän toi näyttö jäänyt edelliset kerrat vähän tonne ei niin optimaaliseen tilaan. Mutta A6 aina hyvä. Mä menin ihan niinku meni ihan jäädy suorastaan. Tai sitten tämmöstä perus D4 peliä. Mitäs se ratsula aikoo tehdä? Lähtee tonne höökimään. Tässä nyt haluaa tehdä? Halutaan ottaa talleen. Voisin voinut palata äsken D6, jos mä olisin halunnut, mutta en mä halunnut. Se pitää miettiä, jos mä pelaan F4, niin mitäs sitten? Ei se kyllä miettinyt. Päästi mut pelaa F4 ja nyt tää on tämmöstä vähän villiä meininkiä. Joo. C3kin on mahdollista, jos haluu pelata, mutta mä nyt haluan ton ottaa ton ruudun pois ja vaikka tornittaa, niin se on varmaan ihan hyvä. My Snake Dog. Eihän se mikään koira on, vaan se jotain dokumenttia siellä tekee. Nyt se avaa kyllä aika vaarallisesti tuota peliä ottaa huomioon, että se on kuitenkin kehitys on huonompi. Ja nyt vähän daamien vaihtoa peliin. Pitäisikö se antaa vaihtaa? Kuningatar on kyllä aika hyvä, mutta toisaalta miten mä voin sitä parantaa, niin se olisi toinen juttu. En oikein voi, kun daamille on hyvin ruutuja. Niin, nyt vähän vaideltiin ja tuolla on toi B5, jota mä kattelen innossa, jos sitä pääsis pelaamaan. Ratsu B5. Mitä se tuohon tekee? Tuolla on kuitenkin toikin suissa, niin tässä voi tulla vähän ongelmia tuon kanssa. Laitettiin lähetti tuon hyvällä paikalle, E4 tulossa ja kysytään, että mitäs kaveri ajatteli pelata. Tässä on aika hyvä mulla. Se ajattelee, että G4 kumotaan pelaamalla A6. Se on yksi ajatus, miten sitä voi lähteä kumoamaan, kyllä. Mennään sitten tonne päin. Mä en ole muuten lyödä ton pois, mutta ei se halunnut lähteä lyömään. Mitäs se muuten tohon tekee, jos mä nyt pelaan ton? Mitäs se muuten siihen pelaa? Katsotaas nyt. Mitäs se siihen pelaa? Tuolla tavalla vaan. Nytten. Mitä mä tässä teen? Mä voin muuten pelata ehkä tonne ton ratsun. Tää menee vähän villiksi tuolla toi shakki. Niin se voi olla se myös tornilla. Totta. Sitten mä vähän aliarvioin tuossa tornilla lyöntiä. Nyt mä oon tästä avaamassa peliä. Sillä on pikkasen vielä nää jumissa. Noin nappulat tuolla. Mitäs se nyt meinaa? Vähän hassu peli ehkä. Toisaalta onhan tässä nyt aika hyvin. Miksi ei vaikka tornilla tonne päin? Hunkulla tullaan suojelemaan ja sä haluat mun ratsuun. Mulla on aina tää tietenkin, mihin mä sen saan pelattua. Okei, nyt se lähtee pelaamaan tuolta. Mulla on aika hyvin nämä nappulat valmiina, mutta mä nyt pelaan ton E5 nyt sit vihdoinkin. Mä osas pelata D5 aina, mutta sit mulla on täällä jotain pientä peliä kyllä tulos siitä hyvästä. Oho, toi oli vähän yllättävä. G5, aina yllättää toi G-sotila siitä, vaikkei se kaksoisaskel oliskaan. Mihin se nyt sitä lähetti aikoo viedä? Tuliko pieni misteikki ehkä? Nythän tää on mulle hyvä. Okei, nyt se antoi mulle tommosen kiva pikku vapari.
Ja sit mä pääsen tulee tänne näin tuota kiusaamaan. Tuli shakki. Niin, se on totta kyllä. Pitäisikö siellä laittaa? Ei voi laittaa, kun toi menee läpi. Tähän torni voisi periaatteessa väliin laittaa, mutta ei sekään ehkä niin kiva oo. Apuva. Tämä on vähän hankala, mutta tota mä nyt vaan syömässä. Ai se sen sai suojattu. Oi joi, tuolla on monster haarukka. Tonne. Mitäs tässä nyt voi tehdä? Tuo täältä. Vaikea asemahan tää on. Toikin on menossa kohta ja mä voin tästä shakilla mennä. Niin. Ei tää on nyt kyllä Snake Dog saanut mut kyllä huijattua aika lailla. Siihen vielä väliin, niin ei tuu sieltäkään mitään peli. On mulla toi B-vapaasti, jos mennään nyt sillä läpi edes. Mitäs sitten? Ei oo hyvä asema, ei. Pakko yrittää jotain tuolta, mutta tää vaan oikein toimi. Niinpä. Täältä tullaan. Pakko pistää väliin. Torni ja sit jotain. Näin, ja sit tosta eteenpäin, vaikka ei sitä mitään saakka. Mä haluan pitää ton sotilaat elossa, toi tulee tippuun ja... joo joo. En tiedä mitä tää on. Kai toi piti hakea toi B-solttu, ei kai tässä mitään voinut, mutta tietysti... Tää nyt ei oo niin kivaa enää, kun on nää... Taas sotilaat loppuu kesken. Ei, hyvää päivää. Tää kunkku tuoda tänne alas, ottaa nyt sotilaat kiinni. Ei tässä nyt oikein auta, kun itkee vaan. Auttaako se itkukaan markkinoilla, mutta hetkinen toi. Sekä auta kyllä mihinkään. Katsotaan, mitä se näihin pelaa. Pelast noin. Kunkku pitää vaalella ruudulla. Eihän tää mihinkään riitä mulla, mutta shakki vielä ja se korottaa tuolta shakilla. Joo, voi kekkilä. Se oli niin hyvä, mutta sitten mitäs siinä kävikään? Mä uhrasin se jonkun nappula. Mä enää muista, mitä siinä kävi. Parempi unohtaa kaikki ikävät kokemukset. Joo. Moikka teille kaikille, jotka täällä ootte, niin katselemassa. Vaikea alku. Ja avaus oli kyllä tosi hyvä. Jotain siinä sitten pahasti meni pieleen. Niin joo, se uhras sen tornin siinä P6, mä en sitä nähnyt. Totta, niinhän siinä kävi, se oli tietysti suhteellisen vielä tasasta, mutta paremmin pelas, parempi voitti. Se on semmoinen klisee, joka kukaan häviää ei koskaan halua sellaista niin kuin myöntää. Mutta 0-7-5, mä taidankin tämän tietää, tämän kaveri. Kova kaveri pelaa, ei siinä mitään. Katsotaan, miten tämmöinen asemallinen pelityyli onnistuu kaverilta. Että. Mites asemallinen pelityyli on hallussa? Se olisi Matti. Uhkaa Matti. Torni B1. Ei. Se oli aika lähellä. Matti oli aika lähellä. Nyt me vaan tullaan täältä näin. Taas tullaan. Valmiina tai ei. Jos pelaa H4, niin on sekin aika rohkeeta. Mutta siis tässä on vähän kaikki vähän rohkeet tässä vaiheessa. Ratsu menee sinne.
Ja sitten toista heppaa. Toi on tuommoinen tärkeä ruutu. Tuota mä haluan katsoa tarkkaan H5 sinne. Joo. Jaami B3. Haluatko vaihtaa kuningattariin? Se sopii mulle siitä vaan. Jos haluat vaihtaa. Niin siellä oli se solttosuissa. Mä en jo unohtaa sen. Jotenkin unohdin koko sotilaan. Tää ei ehkä toimi, mutta katsotaan. Tää ei ehkä toimi. Voi voi, tuli vähän hassa sotilaan syöttö nyt kyllä tehtyä. Nyt sit yritetään täältä kokeilla, että miten se suojelee. Ja se suojelee sen tota kautta. Lähettiin sen kyllä suojaa, se on totta. En tiedä. Lähetti akuusta jotain. No nyt se halusi vaihtaa ne kuningattaret. Mulla on toikin siirto, jos mä haluan sen tehdä. Mutta en mä ehkä halua. Pelaan näin, jos tulee C4, ja sit voi tulla A6. Taas kysytään, mitä valkea haluaa tehdä. Joo. Tässä jotain kompensaatio, mutta on tää pikkasen tämmönen. Oho, toi on aika rohkea jättää toi ruutu kokonaan mulle. Se on rohkeeta, joo. Joo, se lähti suojelemaan, mutta mites toi nyt sitten menee? Toi on tietysti suissa, mutta tossakin on suissa, että miten tää nyt, kuka tässä nauraa. Mulla on aina toi D3-shakki. Mutta se vain lyö sen pois. Sen löi ton pois. Toi on tuhattuna. Oho, sitten F4. Toi oli ehkä vähän yllätys. Mutta sehän näyttää ihan järkevältä. Ainakin jossakin määrin. Se pitää varoa. Toi pitää olla suojattu. Muuten tippuu H3. Suojaa sen tota kautta. Pitäisikö mun nyt vaihtaa noin? Kai mä nyt tornit käyn vaihtaa. Ja sitten on toi shakki. Se ei olekaan enää shakki, vaan se on vaan... Toi on kyllä nyt suissa. Miksi en hakis nyt? Tää näyttää ihan kivalta mulle. Ainakin siltä tuntuu, toikin on suissa. Ja... Näin. Tässä on kyllä jänni juttu, kun tuo torni on suojaamatta, niin tässä voi... Miksi se noin halusi pelata? Hetkonen. Tämä siinä ja tässä tämä asema. On paljon myös tonne tuon ratsun. Ehkä mä haluan sen pelata tonne, vai haluanko mä H3 vai E2? Tässä olisi tärkeää vaan ihan konkreettisesti vaan laskea muunnelmia. Ei niin kuin lähteä mutulla liikkeelle. Toikin on kyllä heikko. Jos mä lähden. Jos mä vaan lyö sen pois. Tornilla lyö. Ratsu tonne. Ratsu lyö sen. En mä tiedä mitä nää on. Vaikeita päätöksiä nää on. Tuo on mennyt shakilla. Sitten tuonnekin on mennyt shakilla, tornia suojaamatta. Voiko tässä mennä eri veseen lähettien loppupeliin? Mä en ehkä halua mennä eri veseen lähettien loppupeliin. Mihinkään tää lähetti on menossa? 4-4 sotilaat tasan. Jaa. Niin mitä kuninkaan viemässä? H5 vai? Otanko mä sitä tänne ja onko toinen mennyt toi sotilas ja tässä on paljon tällaisia kysymyksiä. Vaikea asema kaiken kaikkiaan. En ole päässyt helpolla tässäkään pelissä. Aha, tollanen vaan. Tohon mä en voi uskoa. Ei, täällä kyllä vastustajia nöyrytetä. Lähinnä vastustajat nöyryttää mua. Niin se yleensä menee.
nyt on tosiaan toi mielenkiintoinen kysymys, toi G2, kunkku E3. Mitä sitten? Tuohan on sen lähetillä ruutu, joihin se pääsee. Että tota, sitten se vaan tänne tulee. Niin tota, ideana on, että toi on heikko. Mä lähden sitä painostaa, mut hetkinen, ei se toimi edes koko idea. Minä ypältä lähti G6, mutta eihän se edes toimi. Täällä sitä ei ainakaan vastustajia nöyryytetä. Voiko tuolla remma toi tuore loppupeli? Eikö lähetti loppupeli? Katsotaan, onko se remma. Tehdään tämmönen tosi ruma siitä. Maailman ruumin siitä. Tässä mä nyt vaan vaihdan kaikki sotilaat. Toi ruutu on kyllä tumman värinen, että siinä mielessä se on vähän vaarallista. Siinä mielessä kyllä on vaarallista sitä liikutella. Löi. Ja jos mä pidän sen tässä, laitan sotilaan vaaleille ruudulle, niin onks mulla joku hieno tasapelikuvia siitä sitten. Siitä sit saatuna. Kyllä tää voi olla tasapeli. Vaikea tässä on kuvitella, että tässä valkee mitään saisi tästä irti. Mä voin sen tuohon kuninkaan istuttaa ja sitten tää tasapeli. Istutus on siinä käynnissä hyvin ja sitten mä tää lähettiin siirtelemään tälle edestakas. Niin tota, kokeillaan, jos tulisi tasapeli. Ainen muuten mut ehdottaakin sitä. Joo. Ei tätä kyllä voiteta. Joo, tarkoitus olisi nöyryttää vastustajia, mutta kun se ei onnistu, kun ne on liian kovia. Liian kovia. Eka hävisi ja oli kyllä ihan hyvä avaus. G4 A6 oli mielenkiintoinen avaus, mutta tuli sitten tasuri tuollaista nuorta lupaavaa kaveria vastaan. Eikä siinä häviö ollut kaukana, mutta pääsin erilaisten lähetteen loppupeliin. Sitten vaihdeltiin vaan sotilaita. Joo. Jos salmiakista lähtisi vähän voimaa. Ja no nyt tosiaan minä ja Tapani vaan pelaamassa, että tänne tarvitsisi kyllä kovasti jotain kovia pelaajia Matikrasta, mutta ei ne oikein ehdi. On tullut katseltua noita pikapeli MM-kisoja, että tänä vuonna en sinne lähtenyt pelaamaan tänäkään vuonna. Alvari. Häviö tuli tuossa ihan ansioista otettu vähän aikaa sitten. Nohan on tulossa. Ratsujen 7, kiitos. Se olisi kiltti siirto se. Mikä tästä lähettee 7 lyöntiin? Ratsusakki. Sille ei ole tuota daamisakkiä tuolla välissä. Se voi jäädä silti kiinni. Mä voin hyvin jäädä kiinni tuo mun ratsu. Tulee tonne, niin sitten tulee tuota aamiavissakki ja ratsu tippuu. Ratsuavis heti ei toimi. Pitääkö me yrittää niistä suojella? Aika hirveetä. Nyt meni taas pieleen. Pieleen ment. Jaa. Se mä lyön. En mä tästä saa kyllä mitään missään muunemassa. Tää on yhden sotilaan, mä katsoin, että mä voin hakea, mutta sekä anna kyllä mitään.
riittää. Mutta täytyy nyt varmaan uhrata vähän sen tässä. Uhrataan. Tästäkään ei saa mitään kyllä, mutta oikeesti, mutta... Katsotaan nyt, jos jotain keksis mulle jotain kivaa. Se on mulle kiltti. Mitäs mulla on pari sotilasta ja... Silleen. Hyvää iltoa ja sellaista niinku, pitääks mä nyt vaihtaa, tuolla olis kyllä tollanen. Ehkä mä hain sen nyt sit ton pienen lahjan. Mä tässä just syötin yhden daamin, mutta mä yritän tässä hädissä saada siitä jotain peliä. Ja vähän sen on saanutkin, mutta vain vähäisen. Kaksi tornia vastaa daamia ratsu. Tai daamia lähetti. Ihan hauska sinänsä. Pitäisikö tehdä tornitus? Se on varmaan aika turvallista. Tornitus aika turvallinen juttu. Tollanen. Vetäsy. Kun mä ajattelin, että mä voisin houkutella se jonnekin tänne näin, mutta mä tiedä, käykö tää edes houkuttelusta vai onko tää vaan haukottelua. Tää voi olla haukuttelua kyllä. Aika lailla. Niin, kompsu on mielenkiintoinen. En tiedä, onko hyvä, mutta mielenkiintoinen kompsu. Mä annan sille joku välishaki, mutta toisaalta se haittaa. Mulla aina ratsu laittaa tonne noin. Niin tota, mielenkiintoinen asema tietysti. Mulla on yhtään sotilasta en ole menettänyt vielä. Mulla on kaikki sotilaat jäljellä. Niin tota näin. Se haluaisi, että mulla olisi enemmän katsojia. Mä en halua enempää katsojia. Mulla on mennyt ihan niinku... Mulla on ihan niinku tupa täynnä porukkaa täällä. Pelataan nyt G5 tuolta, niin ei pääse sitten F5-täkään pelaa liian hyvissä olosuhteissa. Niin tota... Puu silmiä me ollaan, kun oikein silmin katsotaan. Tässä on nyt kyllä tiukka. Pitkä pelihän tässä on. 2-4-6. Mulla yhtään sotilasta en ole menettänyt. Mä aion korottaa kaikki 8 sotilasta. Halusitte tai ette. Ihan kaikki haluu korottaa. Halusin tuon suojata ja ottaa pois shakit tältä diagonaalilta. Niin tällä lailla. Niin tota... Miksi se halusi tuon antaa, kun en tajunnut, niin haetaan. En tajua, miksi halusi antaa. Kiitos siitä. Se oli ihan kilttiä. Nyt täällä on jotain pikku uhkauksia. Siellä on jotain sellaista pientä. Ja mennään nyt ihan päätyä asti. Niin alkaa pelikin tuntua kivemmalta. Kyllä se nyt vähän alvaripalvari autto. Mä sain niinku tornia 2 sotilasta siitä kuningattaresta. Tää on vähän huono, kun tippuu toi lähettikin, että se niinku oikein on sit hirveesti kömpensäätiö. Yritetään tehdä shakkimatti, jos onnistuu. Katsotaan, jos onnistuu. Näin. Sieltä vielä shakkia. Pääsee tekee mattia sit ihan niinku oikeesti. Yes. Koostosakit kuuluu asiaan, kyllä. Huhhuh. On eka voittu tänään. Hävisi Snake Dogille ja sain tasan tota Miska 07 vastaan, vai miten se nimi olikaan, mutta tällaista tää on, heikko on, mutta näillä mennään.
Niin, milloin se alkaa, Wintermaratoni? Mä olin siellä viime vuonna. Mä olin siellä viime vuonna. Milloin se alkaa, niin Hantta vastassa. Ai se on menossa ilman, koska täällä on niin vähän porukkata. Joo, joo. No sehän on mukavaa, että menossa olisi. Jo viime vuonna mä siellä käväisin ja se oli ihan veikeetä kyllä, ei siinä mitään. Niin tota. Joo joo, täytyy katsoa, jos sitä menisi sinne. Tuolla on shakki, mutta haluanko mä hakea tuollaista sotilasta? Ei me nyt oikein kiinnosta. Meni kyllä taas vissi joku nappula suihin. Mulla näköjään menee noin napit suihin. Läpsytellä. Sitä siellä läpsytellään sitten, joo. Katsotaan mihin sitä lähettiin laittaa. Nyt tullaan. Läpsyttelystä jotenkin tulee mieleen joku jääkiekko, että siellä mennään niin kuin läpsyttelemään, vähän niin kuin silleen, vähän neppaile tai jotain läpsytellään. Läpsyttelypeliä. Haluanko mä, että se söis? Mä oon kattonut noita MM-kisoja, niin siellä ne vähän läpsyttelee. Saakin MM-kisoissa ne läpsyttelee sitten. Nythän tonne voisi lyödä. Toi on suissa. Mutta mitä se läpsyttely sitten, mihin se johtaa se läpsyttely, jos tonne menee läpsyttelee. Mutta tota, en tiedä sitten, ja lähettelyä ei neljä perään, niin ei lähtenyt. Joo, se on tota, siellä ne läpsyttelee. Tosiaankin, juu. Voinko mä nyt pelata pum pum ja tosta läpsytellä vähän sen. En mä tiedä, ehkä mä läpsyttelen täältä. Mulla voisi olla tollanen idea, sitten vetää tosta ja sitten läpsytellä tonne. Siis tänään on vissi teemana tää niinku läpsyttely. Tänään sitä sitten läpsytellään. Se vähän niinku esti tuon mun läpsyttely. Jos mä lyön, niin kyllä haluaisin lyödä. Ihme läpsyttely tääkin peli on. Lyönti. Enää täällä nämä lähetit läpsyttelee. Ne taktiikat haisee, mutta kun ei niitä näe, niin sitten me vaan läpsytellään. Se on totta tässä. Taktiikat olisi läsnä, mutta kun ei niitä näe. Katsotaan, onko tässä joku taktiikka. Mä ajattelin tulla täältä näin. Ja tuolla muuten Mattias siis enää sopivasti. Sopiva Mattikin tuo G7, jos ratsu lähtee väärään ruutuun. Se lähti läpsyttelemaan tonne. Niin. Se pusertuu. Sitä ei niinku voi välttää. Se vaan tulee. Mä voin tässäkin ehkä pelata eteenpäin, jos mä haluan läpsytellä tonne. Läpsytellä tonne, niin voisi pelata tuo eteenpäin. Läpsytellään nyt vähän eteenpäin. Katsotaan, miten se siellä tekee. Tästä voisi tulla ihan etevä vapaa sotilaskin mulle. Nyt tää kyllä näyttää vähän tämmöstä läpsyttelyltä, että jos pelaa tonne, niin mä löydän tornilla. Ei mä voikaan löydä, kun daamihan suojaa ton. Daamihan suojaa ton, mutta shaki mä voin ainakin tehdä. Ja sit me läpsytellään jotain. Pitäisikö mun nyt... Nää on vähän jännä tää läpsyttely. Otaanko sotilas eteenpäin? Sitten... ei sitäkään ehkä kannata.
Pitäisikö tämä löydä kuninkaalle? Mä haluan löydä sitä kuninkaalle. Mä haluan löydä tonne, mutta se ei vaan toimi. Jos me ollaan lähetin väliin ja sitten mä läpsyttelen tonne. Se voi löydä taas tonne. No, katsotaan mitä se... Tää. Se voi olla läpsi. Joo. Miten tässä nyt läpsytellään? Kun ei halus tuota lähettiä syödä, se on niin turha jotenkin. Turha lähetti. Ei tästä kyllä tuu mitään, mutta mä nyt yritän tätä läpsyä. Pelas ihan hyvin. Jos mä lyön sen kunkulla, niin mä saan kyllä sitten sieltä kokeilla tota läpsyä. Ihan tää varmaan toimi, mutta onhan tää ainakin läpsy. Ai se löi tonne, okei. Jos mä lyön lähetin tonne, ei tietysti sitä mä en voi tehdä. Pakko varmaan lyödä toi. Totta. Se olisi varmaan ollut parempi. Mutta eihän tääkään nyt huono voi. Ei se mitään ikushakkiä tuolta saa. Saa ehkä ikumatin, mutta ei se mitään ikushakkiä saa. Itse asiassa mä voisin ottaa tuon shakin pois. Ei tarvitse sitäkään miettiä, niin mä saan tuon shakilla. Se on. Sitten täältä voi tulla myllykin vielä. Täältä voi tulla mylly. Daamimylly tulee. Joo, olisi varmaan pitänyt löydä F6 ensin. Hyvä huomio, mutta nyt tulee kyllä mylly. Tulee niin kiva mylly, että ei paremmasta väliin. Tämä mylly on nyt niin hyvä, että tällä saa kyllä talven noi leivätkin tehtyä tällä myllyllä. Muuten hyvä, mutta tämä häviää. Muuten ihan hyvä, mutta tämä häviää. Kiitos. Tälleen läpsitellään. Oi, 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 koijotti halusi estää mun G5. Ei toi estä mitään. Ja se vieläkin ihan sallittu se G5. Se on aina paha, kun yrittää estää ton mun G5, niin tulee tollaista niinku vähän erikoista shakkiin. Joo. Nyt läpsytellään. F3 on kyllä varmaan kaikista energisin siitä koskaan. Oho, jätetään vielä tommosia aukkoja ja tuolla toi. Ui, nyt olisi kiva matti tuolla. Voisit antaa mun tehdä matin, please. Jos nätisti pyytää, ratsupeli. Ei se antanut. Mä aina toivon, että mä pääsisin tekemään matteja, mutta ei ne vaan aina onnistu. Nyt mulla olisi toi daamishakki, mutta se voi olla, että lähetin väliin. Muita välisiirrot ei olisikaan niin hyviä. Niin. Tässä ollaan itse kukin aika nöyrää poikaa nyt kyllä. Ei tässä nyt auto muu kuin nöyristellä vaan. Mä en niin kuin voi olla kokeilematta noita siirromaattia pliksteissä, että on jotenkin liian houkuttelevia kyllä. Yrittää taas siirromaattia tehdä, jos se vaikka menisi läpikin. Ratsy F5, sieltä tullaan. Mutta olin valmis. Minä olin aivan valmis tähän näin. Mä kerran yrittänyt koolasta SMS-tä ja koulumattiin ja se ei mennyt läpi. Mä en onnistunut siinä. Miksi mä en muuten lähtenyt uhkaa noin? Mä en tiedä, miksi mä en lähtenyt Daamiden seiskasta uhkailemaan. Oli varmaan joku syy, mitä ei kaikki tiedä. Näihin välillä tulee näitä, että lähdetään täältä. Mä annan kyllä nyt sillä Ratsu D5 aika lailla. Täältä tullaan. Niin, nyt siellä saisi sakin tai sitten saan ton pois. Tuollahan toikin vielä. Haluatko se lyödä sen sotilaalla? Halus syödä sotilaalla. Jääkö tuolta shakki, se voi olla matti. Näin, ja sitten torni äkkiä tonne.
C-linjalle. Tää on nyt tällainen. Tornitukseen ja sit katellaan koijotti, että miten tää on asemaan syönyt. Skohtikampit ja saa. Syötetään se C3 vielä ja daami D5 vaan siihen. Sieltähän se on matti melkein jo laudalla. No nyt se pelasi sen sit kuitenkin. Mä ajattelin nyt kun mä pelasin ton, sain pelattua ton tornit C-linjalle, että se ei enää uskalla sitä tehdä, kun mä pääsen silleen vähän niinku vaihtelee nappulaa ja tulla jotenkin sisäänkin, mutta olin siis täysin väärässä. Mites tää nyt menee? Mulla on tuolla joku paljastus. Vaihdellaan vähän nappulaa. Lähdetään täältä pelaa A5, katsotaan mitä se tekee. Se on kuitenkin aina toi. Aha! Toi oli ehkä vähän yllätys. Mulla on kyllä aika huono lähettinen, mutta... Mä voin pelata daami D5, eikö daami D4. Lähettiin seiskaan oikein hyvän. Nyt pitää syöttää toi sotamies. Syötetään se vaikka, jos se ei muuten onnistuta. Niin saadaan avattua peliä. Lähetti C4, okei. Jahas. Mä voin palata tuota B5 tossa kohta. Sit se yrittää tosta syöttää ja sit saada jotain aikaiseksi. En mä tiedä, mä lähden täällä kunkulla pois torni G-linjalle ja matti G2, niin se menee. Se on siinä. Noin. Mitäs se nyt aikoo sieltä tehdä? Tuoda torni tonne. Aikoo. Pitäisikö toi blokata tosta? Pitäisikö H2 tehdä matti? Tekis mieltä tulla tänne jonnekin sisään. Sisälmyksiin. Tullaan sisälmyksiin. Oho! G4. Ei mua vastaan voi G4 pelata, hei. Hei, come on. Mua vastaan ei G4 pelailla. Onks selvä juttu kanssa? Oli varmaan aika huono toi torni G8. Mutta ideana tässä oli, että nyt pelataan lähetti tänne aktiivisesti tänne näin. Eipä sitä paljon muutakaan voi pelata sen puoleen. Mulla olisi tossa sotilas eteenpäin kanssa. En mä tajuu tästä. Tämä toisuissa. Miksi se menee? Et saa luvut nousee, kun välttää häviöitä. Ai niin, toi shakki on muuten ärsyttävä. Voi kekkilä. Mä vois lyödä sitä. Nyt voi tulla kyllä aikamoinen noutaja. Hyviä koijotti jotenkin pelannut kuitenkin kaikesta huolimatta. Kaikesta melusta huolimatta, niin hyvin on pelaillut. Mä kuinka yritän sanoa, että se ei ole pelannut hyvin, niin se on ihan hyvin pelannut. Eikö mikään ei tässä toimi. Täytyy alkaa kohta uhrailemaan. Tai siis toisin sanoen syöttämään. Syöttämään kohta nappulaa pitää alkaa. Voiko tuon pelata? No on se ainakin laillinen. On se laillinen, jos se ei muuta. Tää suuntaan jotain taktiikkaa tää asema. Voiko tuosta pelata eteenpäin? Jos mä lyön ton ja en mä tiedä, mitä mä sitten... Mitä tässä voisi pelata? Nyt otan tuon nappulan pois suista. Ai, sen voi lyödä, koska silloin sitten toi
torni G1 shakki ja tuolta shakki, mutta eihän sekään ole mikään matti. Eihän sekään ole edes matti. Missä lähti edes ollut matti? Nyt ihan ymmärtänyt. Missä lähti edes tämä matti? Ei voi ymmärtää. Joo joo. Joku hätäinen tasapeli. Hätäinen tasapeli, kiitos. Oliko täällä joku matti? Mä en tiedä, mä ehtinyt katsoa edes. Pikkasen tämmönen vähän ahdas asema mulla. Mä haluan pelata ton. Sitten mä lyön ton ja sitten mä uhkaan tuolta shakki. Vähän tällaista. Ai niin, se suojaa tuonne. Voi lyödä, ei voi lyödä. Ei voi lyödä. Ei voi lyödä, Sauli. Ei voi lyödä. Ei voi, Sauli, lyödä sitä. Ei voi sitä lyödä. Ei voi, ei. Hyvää joulua vaan. Joulu kyllä meni jo. Toiset väittää, että se meni jo. Toiset väittää, että joulu meni jo. Ei noin. Jotenkin just kun mä sain mielestäni jollakin lailla mun aseman kuntoon, piti torni syöttää. Ja, mutta olihan se nyt aika ankeet peliä. Onneksi olkoon Kojotti. Olit paljon parempi. Ei jotenkin, ei olisi lähtenyt oikein lentoon peli missään välissä. Joo, niin ne väittäisit, kun ei häviä, niin luvut nousee paremmin. Äkä tiedä, voiko se uskoa. Oikein nyt tiedä siitä sitten, onko se näin. No nyt mä odotan, että mä saisin paljon armoa. Katsotaan, miten se tuohon C4 pelaa. Vähän tämmönen harvinaisempi. Tai huonompikin. Voi myös sanoa toisinpäin huonompi. Eli siis harvinaisempi. Vai ei noussut luvut? Se antoi kyllä nyt vähän armoa mulle, kun se pelasi tälleen löysästi. Löysästi pelasi, niin asema aika tasaan. Joo. Ai niin, tää oli tää virhe, tää äläkää kertoko kenellekään, että se oli virhe. Sotilaan uhraus. No ei se. Silloinhan mä kerran, kun toi Samuli voitti multa sotilaan, kun se oli silleen sotilaan uhraus silloin. Tai syöttö, mutta se voisi sanoa uhrauksi. Sitten mä uhrasin kuningattaren ja sitten se päättyi lopulta loogisesti tasapeliin se peli, että se oli hieno peli se. Katsotaan, milloin se alkaa lyömään tuonne. Nämä oli ehkä niitä hetkiä, kun se alkoi lyömään. Tässä aika hyvin haahloja P4 kanssa. Ja. Niin joo, se oli näitä kultaisia hyviä aikoja, kun sain tasapelejä vielä. Mietin niitä iloisesti ja kiitollisen mielin, mutta nykyään sitä tulee vaan tappioita. Että. Näinhän se. Jäi daami kiinni keskelle lautaa. Se oli vähän erikoista se. Silloin kun tuli pelattua. Taas tuonnekin heppa tuolta peliin. Skaala hepala saisi jotain hyvää aikaiseksi. Yksi heppa. Aika suojata. Joo. No, mulla on 3 lasta, että katsotaan miten ne saaks ne, lähtisikö ne niitä lapsen lapsiakin sitten joskus jotenkin tekemään. Tämä on jotenkin tyhmä asema, mutta ei kerrota sitä kenellekään.
Ei kerrota kenellekään, tuo asema on vähän tyhjymä. Ai niin, tuolla on ratsu C3, mutta sen voi kyllä lyödä pois varmaan. Mä ajattelin, että mä lyön sen vaan pois. Pitääkö se olla nyt lyömättä kuitenkin? Kyllä sen saa lyödä pois. Ja se, noita muutenkin tornia vähän yliarvostetaan, niin ne on vähän liian hyviä nappuloja tulevina. Mitä tornit tässä asemassa tekee? Ei tee mitään. No ihan yhtä tyhjän kanssa. Vai että noin. Lähetään tuolta hakemaan toi poikkeen. Voiko tonne lyödä? Ehkä voi. Ehkä voi. Ainakin vastustaja niin luulee. Sinne voisi lyödä. No varmaan olisi pitänyt vaihtaa tuo ratsu tuon lähettiin, mutta mä en jotenkin raaskinut. Mä en viittänyt nää tehdä, niin mä mieluummin aktivoitu mun lähet ihan huippuhyväksi. Niin joo. Mä kerran kun mä tavasin Ben Feingoldin, niin se oli ihan hauska tilanne, kun olin tuolla tyttären kanssa, olin tuolla MM-kisoissa ja siellä sitten Beni tuli siellä vastaan ja mä sitten kovasti kerroin, että katson sinun YouTube-videoita ja sun kanavaa ja se oli ihan haltioissa, että oi suomalainen on, joka katsoo hänen videoitaan. No ei sitten ehkä haltiossa ollut, mutta kuitenkin piti kertoa sitten tämä kuitenkin hänelle. Onko se pelata niinku ton? Lyönti, millä se lyö? En minä taju tästä mitään. Harvat tästä mitään ymmärtää. En mä taju tästä mitään. Se on sitä odotellessa. Se on just näin siinä käy. Se on just näin, että se kyselee, että how's your chess channel ja silleen. Mikä peli. Mutta onhan se totta, että ratsuun se ei voi lähetillä uhata ja siinä se mjököttää ja on vähän ärsyttävää. Ajattelin kuningasta tuoda tuonne E3 seuraavaksi. Ai se otti sen pois, kun mietin, että haluatko sen ottaa. Jos mä tuon sen tästä, kun mä oikein tiedän, mitä kautta mä tuon ton. Mitä kautta mä sen tuon ton kuninkaan, niin ehkä mä tuon kautta sitten sen peliin. Näin. Joo. Niin. Pitäisikö tässä nyt pelata F4? Se on just mitä valkke, ei mikä toi musta ehkä haluu, mutta mä pelasin silti, vaikka musta sen haluukin. Tässä on joku jännä sakki kohta mullekin ehkä. Mä ajattelin lyödä ja pelaa tornia F1. Se halusi pelata noin. Aika jännää. Shakki, lyönti. Pois. Mitäs sitten? Mihin se on tulossa? Eikö tulossa hakea tuota sotamiestä? Kukas siitä on kiinnostunut? Ehkä hän on kiinnostunut siitä. Vähän tällainen asema. Mä olin ajatellut, että mä pelaan lähetin G4, mutta mitäs mä sitten käteen? Sitten voi jättää ton tornin kiinni ja pelaa jotain tällaista. Katsotaan, mitä se siihen tuumailee. Siis auktoriteettiiri. Ei, se otti sen pois. Ovela kaveri. Se ei halua hävitä, ainakaan ihan heti. Authority guy. Ainakin toi syöttää ton hepan. Sitä heppaa ei kukaan suojaa. Se on aika ikävää. Mistäs mä voin tulla lähetillä tuolta tonne? Se ei oikein rimmaa.
aika huono asema kyllä on. Ei voi muuta sanoa kuin halipat suipat. Et sillä lähtee. Nyt mä haluaisin sen mun hyvän hyökkäyksen alkuun, mutta en mä oikein saa sitä alkuun. Se täältä tulla hyökkää, mutta se aina sieltä on mun ratsun pois. Ilkeä kaveri, se on mun hyvän hepan pois. Ei tää nyt oikee tää. Tää ei niinku ota hetkinen tuolta. Saanko tuot jotain? Niin se ratsu menee. Tonne sitten joku Matti. Ei mulla mitään Mattia ole koskaan ollutkaan. Tää on ihan hirveetä. Tälleen voi shakkia pelata. Eihän tälleen shakkia pelailla. Tää on niinku ihan niinku voi niinku luovuttaa aika heti. Tää on niinku ihan luovutuskypsä asema. Me ollaan sakilasuissa. Ei Sauli, hyvää joulua. Ei näin, ei näin. Siinä ei ollut järjen hiventä koko pelissä oikein. Punainen lanka katosi ihan kokonaan. Ei tullut punaista lankaa siihen. Syrponius. Katsotaan mitä se pelaa, tulee kuin E4. Eikö tuli D4, okei. Mä ajattelin, kun mä oon kattonut niitä MM-kisapelejä, että mullakin varmaan menee pelit hyvin, mutta ei se mene sillä lailla. Ei se mene niin sillä lailla, että sit kun kattelen pelejä, niin omat pelit menis hyvin. Ei se vaan mene niin. Jonkinlaista, jotain lontoolaistahan tää on. Dami B3, hui. Hui hui. No ne on vähemmän pelannut sitä G4, sä oot kyllä siinä ihan oikeassa. Siinä sä oot kyllä ihan oikeassa. Vähemmän sitä G4 pelannut. Se on kyllä se vastustajien ongelma, kun ei sit pärjätä niin hyvin. Kun ei ne kaikki niitä G4-osia pelaa. Näinpä näin. Joo joo. Täytyy miettiä, mä ehkä mennäisi tuossa sakkikilpailutus maanantaina Helsingin mestaruuskisaa, niin löytää sieltä hyvät avaukset, niin niitä odotellessa, että saisi ne kuntoon. Avaukset siellä. Pelkkää G4, kiitos. Niinpä. Sieltä saisi lyötyä, tuolta joku shakki. Kyllä tästä jotain voi tulla. Jotain täältä voi lähteä. Sitten mulla on toi G5 ehkä pääsee pelaaja. C3 tässä kattelen koko ajan. Itse asiassa, eikö tää voi olla ihan kivakin? Kivakin juttu, jos C3 pääsee läväyttää tosta. Ehkä se tästä lähtee. Oho, nyt se lähti jo kuninkaalla karkuun. Mihin toi heppa on lähes tosta kai? Sillä joku hyvä ruutu löytyy. Tonne. Sitten mä voisin ottaa tuo kuninkaan tonne. Sitten kohta alkaa tuossa C3 väläytellä. Pitäisikö sitä C3 nyt väläytellä? Vai lähdekö mä niinku karkuun? Siellä olisi muuten G5. Kyllähän sen pitäisi kuunnella. Hölmähän se on, jos se ei kuuntele suomalaista. Minä sitten G5 pääsin pelaamaan, niin vedetään se ihan huvilla. Se halusi nyt antaa olla mahdollisuuden lyödä tuon lähetin pois ja sitten kränkätä tässä pelissä. Eikö se pääse uhkaan mun lähettiin? Se on kyllä totta. Se ehkä mä nyt vaan lyön näin. Ja sitten tekisi mieli pelata toi C3 heti. Se ei ehkä ole hyvä. Täällä on joku tällainen siirto. H5 tosi yllättävin uhkauksin. Toi yllättää kyllä varmaan ihan jokaisen. Mitä ihmettä mä uhkasin tuossa. Aika heikko ajatus toi H5. Ei tää vaan toimi. Taas tyhmästi pelattu. Ei tätä sakkiin näin pelata.
Ehkä mä pelaan torni A6, sitten toisen torni A8 ja sitten mä rupean. Mikäs se sana olikaan? No joo, mä katsoin sitä kanssa, mutta jos se pelaa kunkku D2, niin mä oon sitten päässyt sinne kuitenkaan, mutta katsoin samaa itsekin, kyllä joo. Jos mä teen tossa shakin, niin mitäs sitten, en mä tiedä mitäs sitten. Nyt sitten ollaan tässä ja muuta ei voida. Tässä varmaan kannattaa kohta lähteä uhrailemaan toi sotilas takaisin. Jos se vaikka löisi sen, niin pääsisi ehkä tekemään shakkimatin. Ehkä ei pääse. Jotain tällaista tuonne tuossa ja sitten katsellaan mitä sitten tapahtuu tässä. Tuli uhkaa mun tornia. Onko se nyt kivaa? Onko se sitten kivaa vai? Liaroudet mielessä, joo. Mihin mä tällä hetin pelaan? Lähdetään täältä hyökkäitä. Ei ole mitään järkeä tässä mun pelissä kyllä. Ei ole mitään järkeä. No, nyt se sitten päästi sen. Vai päästikö sittenkään? Eikö se tulee tuolta? Okei. On kyllä ihan jotain ihmeellistä. Mä voin shakata nyt. Sehän on aika kiva, jos mä pääsen nyt shakkailemaan. Autopaljastussakki tornisuissa. Joo. No niin, nyt mä pääsin tekemään se shakki. Yes. Se ei syö sitä. Mutta sitten mä voin... Mitäs mä sitten voinkaan tehdä? Voin lyödä sen pois, mennä eteenpäin. Sitten mulla on kohta ihan törkeä pitkälle edennyt vapaa sotilas. Missä sillä kunkulla mennään? Tonne. Eiku, meni tonne. Okei. Tämä selvä. No on se ainakin pitkällä, jos ei muuta toi sotilas. Jos se jotain saa, jos mä saan torni tonne. B1 tuolta pääsis. Bling, bling, bling. Se rupee sitä istelee. Sillä on joku oma shakkikin tuolla. E5. Pitäisikö mun avata vähän se? No mä lähden nyt avaa, koska mä haluan vähän tornille avointa linjaa. Jos se vaikka onnistuisi. Avoimen linjan hankkiminen. Noin. Ja tornilla, juu. Sitten mä menen tonne. Tai sitten mä kuvittelen menemäni sinne. Se tulee kunkulla. Ja mitäs sitten? Jotain. Tonne vaikka. Nyt tässä tekisi mieli kohtuurata toi laatu. Tuonne noin lyönti, sitten tuosta mennään vaan kränkätään. Silleen sitä tekisi mieli pelata, joo. Mitäs mä tuun kunkulla tuohon? No, mutta sehän on hyvä. Sehän on hyvä tulla kunkulla. Nyt suhkailen tuon, koska mulla on toi suissa toi torni tuolla. Aika ovela kaveri. Osaa jonkun verran sakkia pelata, mutta kyllä tää nyt vaan... Kyllä mä nyt vaan tää kränkkään. Koska mä tuun uhraa tuohon laadun ihan just, sit mä vaan voitan ton peli. Naureskelen mielessäni. Näin ja... Mä sen mielellä ehkä jopa löisin pois. Mut sit mikä on se mun viimeinen niitti? Miksi mä tuun kunkulla tonne F3? Mä en tiedä. Tullaan nyt sinne. Silloin vielä toi se shaveaus. Pyydän pois tonne. Tämähän nyt ihan hyvältä näyttää. Taas kokeillaan samaa jippoa. Ja nyt se on pakko lyödä pois.
Ihan pakko lyödä pois. Sitä ei voita, niin minkä sitten voittaa? Shakki. Kannattaa tehdä shakki, se voi olla matti. Jos tätä ei voita, niin hiiretkin hyppii sit siinä vaiheessa. Korotus. Mennään nyt vähän näitä sotilaita. Niin mennään sillä eteenpäin. Mennään sotilaat eteenpäin, kun näitä sattuu olemaan. Oi. Taisteluvoitto. Tulihan se sieltä. Taisteluvoitto. Hamberi vastassa. Ahaa. Niin se olisi kyllä, se olisi just näin, se olisi kyllä helppo, jos sen osaisi. Tämä on siis huono tämä ratsa siitä, älkää pelkkä näin, mutta kun ei kerro sitä vastustella, niin se voi olla ihan pelikelpoista. Löi pois ja C6. Ei tullut C, kun tuli C5. Ratsu. Joo. No niin, katsotaas miten kuka täällä peleilee. Mä vähän tuota kattelinkin, että on voisi pelata mua vastaan jos haluais. Mutta mä ajattelin tehdä tos shakin. Niin. Haluaisin sen lyödä sitten. Lyödään. Aina voi tehdä huonoja siirtoja. Siihen mun pelistrategia ja käsityksenikin nojautuu aika pitkälle. Aina voi tehdä huonoja siirtoja. Suissa. Okei, ratsuun voi siirtää. Totta jotta. Kirkonrotta. Tornitus, aina hyvä. Mihin se tällä kuninkaalla menee? Menee tonne, toi on huonosti suojattu. Ja sieltä mä sit tuunkin. Näin. Puh. Nonni, nyt on kivoja vaihtoehtoja. Kummanko noista valitsisi? Se on hauska toi paikka, toi F7, kun ei se voi heti sitä oikein edes uhata. Niin mä menen nyt sinne, vaikka näyttää vähän ankeelta paluun kannalta, mutta aion pelata ton ja lähetti shakki perään ja sitten se taas liikkuu. Ainakin mä väitän, että se liikkuu sitten. Vähän kiinnitys tohon väliin ja tähän väliin sopisi tämmönen ihan sotilaan voitto. Ei mikään majoneesi. Tähän väliin sopisi sotilaan voitto. Joo. En tiedä, olisiko se jäänyt sen suihin toi. Nyt on kyllä aika jännä, koska yleensä näin päin, niin se on edes mennä tuonne C7, sitä tuo tänne. Se on nyt sitten viimeinen, kuninkaan viimeinen ristiretki sen jälkeen kyllä. Se voi olla, että se silti tippuu se lähetti, vaikka se menisikin B5. Minkäköhän shakin mä nyt sitten tekisin? Mä vedän tuon A-shakin tuolta. Niin. Haluatko se suojata sitä varmaan aikoo? Sillä oli siirto, sai siirtää sitä. Totta, maaliarvion ton kyllä nyt aika lailla. Pahemman kerran.
mutta ehkä se tähän nyt jää sitten. Ei tästä kyllä nyt mitään saa, ei jäänyt mitään jälkipolville kerrottavaa. Nyt tässä on toi ansa, että jos pelaan torni D yhteen, niin se sakkaa lähetillä välistä. Ja mä oletan, että se on ihan hyvä hänelle. Tää ei nyt kyllä mennyt nappiin tää. Ei tullut nappisuoritus tästä käänpelistä. Voinko niinku mennä ton antaa torni ilmatteeksi, kun saa yhden shakin tosta. Tuskin voin. Tää on vaan nyt huono tilanne. Hamperi pelannut viime aikoina paljon paremmin kuin minä viimeiset siirrot. Tää on kyllä aika heikko asema. Pitäis muorata se laatu. En mä siitäkäs saa mitään. Kyllä saan sit jotain. Mauraan laadun. Ah, se ei hake voittanut sitä. What? Okei, ei sitten. Ei sitten. Kun ei halunnut voittaa laatua, niin ei sitten. Sitten on vähän laadutonta peliä. Sitten mä olin valmis uraan laadun, niin se ei halunnutkaan voittaa sitä. Aika hurjaa. Joo joo. Kunkku. Pitäisi saada kunkkusuojaa toi sotilasajoissa. Kai mä sen sain suojattua ajoissa. Mitäs tää sotilasloppupeli? Voitaks mä tuon tosta noin ja mulle vapaa sotilas ekana läpi? Kokeillaan. Mä en oikein tiedä tästä sotilasloppupelistä. Tää voi olla tää ihan surkea idea. Katsotaan. Tässä ei nyt lasketa sotilaita, tässä lasketaan kuka korottaa ekana. Mä ajattelin, jos tää riittäis. Ei mikään. Ei sillä ollut mitään vikaa. Se oli ihan hyvä. Se olisi ollut ihan hyvä kuulla. Tää oli just tämmönen hyvä, että mä niinku jotenkin... Hetkinen, kannattaa mennä eteenpäin. Saa korotettua shakilla. Sitä harmittaa se, että korota shakilla. Se harmittaa ilmiselvästi. Ai se luovutti. No mutta ei kai... Oliko tää luovutuspaikka? En mä ois kyllä luovuttanut. Jos se pelaa kunkku B2, mitä mä sitten? Joo, eli mä näin ihan oikein idean, mutta jotain ihan outoa mä katsoin siinä. Mutta se oli vissi ihan hyvä se mun ratsu lyönti lähetti. Hyvä pointti, hyvä. siellä oli se, okei, no niin. Jees, en mä edes nähnyt sitä. En mä edes nähnyt sitä, mutta ei se mitään. No niin, mulla on 9 points ja... Alkaa olla viimeisiä pelejä, ollut pitkiä pelejä. Ja niin kuin sen, että mä en pelaa heti gameen, tämä valmistelee O4. Ei, ihan hirveetä. Olisi vaan ollut vähän siirtoa nopeampi vielä, jos mä olisin pelannut gameen heti. Se oli kyllä ihan hyvin. Periaatteessa mä näin sen ihan hyvin, mutta sitten mä vaan sähläsin. No niin, Pantti. Pantti on hyvä tyyppi, sillä on hyviä lausuntoja ja se on kova kaveri. Mites meillä on 4.5, 2.5, mä johdan meidän pelejä. Niin joo. Se on välillä joku luulee, että mä lasken kaiken, mutta hyvä kun mä edes lasken mitään. Niin se olisi aika hyvä, jos mä jotain laskisin edes. Se olisi niin kuin positiivista, jos mä jotain edes joskus laskisin. Mä en kyllä nyt tiedä yhtään, mitä mä ajattelin jatkossa tehdä. Niin, muistaaks joku mitä kaunista Suomisakin reporteri ja kansainvälinen mestari Tapani Sammalvo on minulle sanonut kauneimpia lausahduksia, mitä minusta on kerrottu.
niin hän sanoi, että mä oon hyvä hyökkäämään. Ja sen huomasi kyllä meidän liigapelistäkin sinänsä, että kun mä olin hän vei sen semmoiseen tasaseen venäläiseen, ja se, jonka mä sitten tietenkin hävisin, eli hän oli silleen ymmärtänyt ihan hyvin sen mun korejutun, että mä en pärjää semmoisessa loppupeleissä, niin sitten mä hävisin siellä tietenkin. Ehkä vähän väärin sanoi tietenkin, mutta hävisin kuitenkin. Ihan hauskasti se valkio nyt manöverannut, pantti sen nappuloita. Ihan hauskaa manöveeraamista. Niin haluatko syödä sen tornilla? Kohta se näkee, kai se haluaa syödä tornilla. Kyllä se haluaa syödä tornilla. Niin, se vetäisi sen kyllä sen verran tylsän näköiseksi. Eikö mä nyt vaan lyö tuonne? Sen verran tylsän näköistä oli se venäläinen, että sitten se sieltä otti sen pisteen pois. Mutta haluatko se lyödä tuonne? No kai se haluaa, kun se on aikonut niin tehdä, mutta mulla ei mitään hyviä paljastuksia ole, jos se ei ota huomioon D4-siirtoa ja sitten lähetti siirtoa. Ei silläkään mitään voiteta. Ei tälläkään mitään voiteta. Harvolla siirrolla sitä mitään voitetaan varsinaisesti. Pantti on pelannut hyvin. En sano yhtään mitään tästä irti. Mitä en ole saanut ilmatteeksi enkä maksamalla. Kuningatar lähti karkuun. Mahdollisuus pelata toi ratsasiirto. Niin se kuningatar sitten menee. Mä en tiedä, mutta ehkä mun ei tarvitse tietää. Mä vaan teetän siirron. Tonne. Okei. Jaa. Sitten jos mä pelaan ratsun tonne. Sitten se pelaa. Mä oon kyllä ihan ihme settiä kyllä tää. Kuka tästä mitään ymmärtää. Aika sekavaa shettiä. Kunhan ei ole sitä. Kunhan ei ole vaan sitä. Niin. Kyllä mä väitän, että jos mä tuon vapaastilan tuohon saan, niin on vielä tuettu tuolta lähetillä. Niin voin olla aika tyytyväinen tähän vaihtokauppaan. Silloin kun lähetti C4, että se on aika ärsyttävä. Sitten pitää pelata vissiin toi. Ai se pelasi tota kautta. Okei, hauskaa. Mulla olisi toi ratsasiirto. Siellä oli sellainenkin ja nyt siellä on myös, mutta mä en halua sotilasta tietenkään antaa. Toi on niin hyvä toi B3. Joo, siinä oli varmaan, se olisi ollut kans hyvä se ratsu C3, ehkä jopa parempi. En mä näistä tiedä kyllä. Mulla on edelleen se ratsasiirto. Kokeillaan nyt sitä, tässä nyt aikoo tehdä. Kiitos kun annoit siihen C3 hyvän vinkin, että sen mä nyt sit pelasin. Torni lyö tonne, mutta sekä ei toimi, kun silloin toi lähetti suissa lopussa shakilla. No ei, kyllä mä sitä varmaan kattelin vähän, mutta sitä varmaan vähän kattelin, juu. Ollaan tylsiä, syödään toi. Söi hepalla, okei. Onhan toi nyt aika jöötti toi sotilas. Sotilas B2 tornia yksi, se on siinä. Alkaa olla. Joo, kyllä sitä luulee välillä, että nämä on niin kuin ohi nämä kriittiset hetket, mutta ei ne aina ole. Tämä on kyllä nyt aika hyvä. Pantti on nyt pistänyt itsensä aika lailla jumituksen kouriin. Ei tästä kyllä nyt voi olla
mitään näköpiiriä takaisin. Tää on aika tylsä siirto, mutta pitäisi olla kans ihan hyvä. Varmaan joku muukin olisi ollut hyvä. Tää on semmonen vähän tylsä. Joo, kyllä. Mä nyt uskon, että sä nyt tossa teit ihan hirveän pahaa etikettivirhettä. Kyllä se siellä oli kyllä mielessä. Hei, mä voitin sakkipeli aika hyvin. Joo. Mä olin GM. Miten se, ootteko te pystynyt seuraamaan? Olisin mielellään katsonut viimeiset pelit tänään, että onko se Magnus siellä. Onko se Magnus siellä johdossa? Kokeilla sitä C4 välillä, kun ei vitti aina tota samaa siirtoa pelata. Okei, kiva, että se ei ole mitään yksinäisessä johdossa. Hyvä niin. Hyvä. Voiko tuohon pelata? No on sen sallittu. Kai se sallittu on. Tulossa ratsu F6, no ei tule enää. Aha. Haluan silti pelata sen, mutta voin pelata F5. Ei pelannut F5, okei. Hei, tuolla oli suissa. Vilkku ei nähnyt. Ei, mutta ei se ollut ehkä suissa. Tuollakin oli suissa. Voiko mitään pitkän linnoituksen? Mitä mä tekemässä täällä? Hei, what I'm doing? Kai tämä nyt voi pelata. Olisi toi B2 tietysti Matti tuolla vähän se tommonen. Voi vähän häiritä joskus noin Matti uhkaukset, mutta... Joo. Ei tää nyt kyllä ihan häppöset näytä, nyt täytyy äkkiä yrittää vaihtaa vähän nappulaa. Se antoi tonne shakilla ton sotilaan tuolta, no haetaan nyt pois. Haetaan nyt pois, uusi ratsusakkikin olisi tarjolla ja sit tippuu toi. Pitääks toinen vaan pelata toi daami A4 ja sit vaihdellaan. Joo, tuolla tippuu ja... Se on hyvin mahdollista. Se on hyvin mahdollista, että Vilkun kanssa nämä pelit toistaa itseänsä. Mutta mä en kyllä muista, mutta se ei tarkoita paljon mitään muuta kuin sitä, että mä en muista. Ei paljon muuta tarvitse tarkoittaa. Mitäs se manöveerailee? Mäkin manöveeraan. Ai tollanen manöveeraus. Joo, déjà vu tunteet, ne on mukavia. Se oli se Denzel Washington, silläkin oli semmoinen déjà vu tunne, sit se teki elokuvan siitä. Kun silloin se déjà vu tunne. Rupesi sit elokuvia tekemään. Déjà vu tunteesta. Siellä on shakki tuolla, pitää varoa, ettei mene vaan tonne tornilla tonne. Liian innokkaasti tonne G8. Ai sillä on joku tuollakin joku uhkaus. Oho, mitäs tää nyt tekis tässä? Mennään nyt tänne, katsotaan. Mietin, että tohon voisi tulla. Mä voin vielä suojata kaiken, jos mä haluun. Mutta haluanko mä suojata kaiken? Mä suojaan ihan kaiken. Shakki, se voi olla Matti. Tohon ehkä ei nyt paranne tulla. Aika tämmönen jäykkä asema. Okei. Se yrittää tehdä sitten vähän notkeempaa tästä asemasta. Joo. Se syötti taas sotilaan, mutta siinä oli joku ovela jippo. Joo, olisi voinut pelata. Nyt mä voin... Voinko mä lyödä tonne? En. Eikö mä oikeesti tonne voi lyödä, sitten pelaan kun lähetti tonne ja tekee jonkun paljastuksen ja... Mut ei se haittaa, paljastukset ei mua haittaa. Lyödään nyt pois, halus syöttää.
Oho, joo, varmaan EK. Mä vaan kattelin Mä en tiedä, olisiko se D3, jäikö se sinne heikkoudeksi sen jälkeen. Niin nimenomaan, kun ei laske, niin ei tarvi miettiä. Niin, olenko suurmestari? Erittäin hyvä kysymys. Onko tää niinku mun paras? Onko tää olla mun paras? Vähän erikoinen siirto kyllä, mutta me sitten vähän vaihdeltiin. Niin, suurmestari. Tietääks joulubukki monta suurmestaria Suomessa? Niin siellä on joku tommonen. Eikö se halua tehdä sitä? Ei näköjään. Se olisi saanut tuolta torni B4 aika hyvä asema. Se ei halunnut. Monta suurmestaria tällä hetkellä Suomessa on? Tietääköhän joulubukki tämän? Niin. Jos et sä tunne mua suurmestariksi, niin ei siinä varmaan Suomessa ole muita. No ei, Suomessa on muutamia, mutta vähän turhan inaktiivisia kaikki, eli semmoisia, jotka ei paljon pelaile. Paljon ei pelailla, ei. No tekoälyn mielestä Jussi Tellakin on suurmestari, mutta se on varmaan Jussille ihan miellyttävä juttu, että Jussin mielestä, tai tämä oli ihan miellyttävä tämäkin, kiitos vaan nyt Pilkulle, kun pilkutti mulle yhden tornin tuolta. Niin niin, taisi olla Jussi Tella suurmestari tekoälyn mukaan, ja nyt on valitettavasti pari tossa, eku, niin eku, yksi tossa kuoli. No. Eli viimeisinhän on Tomi Nybeck, joka oli silloin, oliko se 2001 vai milloin se, tästä on aina usein tällä juttua, 2001 tai jotain korottu suurmestariksi ja Okkari suurmestari. Joo, se voi olla, se voi olla. Niin sitten Jouni Yrjölä on vielä ja Henkki Westerinen ja Heikki Kallio vielä ponnistelee, mutta ei Sakin Ara saralla valitettavasti niinkään. Ja Yrjö Rantanen tuossa menehtyi ja mutta toivottavasti ensi vuonna niin toi Toivo Keinänen korottuisi suurmestariksi. Toivottavasti se on Toivo, joo. Joo. Katsotaan, miten nämä avaukset, tämä naamafantti innostaa nämä superavaus. Voisi huolta koulumattiin. Ei lähtenyt uhkaa koulumattiin. Niin, Jordan, sen, se on varmaan sen takia, kun sen veli on pelannut Suomessa shakkiin. Varmaan sen takia. Sen takia se varmaan näin luulee. Joo. Katsotaas nyt. Nyt on tällainen tilanne. Tässä ei muuta voida kuin tässä ollaan vaan. Nää tämmönen karokan tyyppinen setappi. Karokan tyyppinen setappihan tää on. Mitä ihmettä se haluaa tehdä? Naamafantti, sä käytät aikaa siitä, että sä vaihtelet jotain nappuloita pois. Onks turhempaa olla? Dittidi. Pistääs tohon yks kuningatar ja tohon väliin ja oho, sillä ei mut lähetin pois. Niin silloin tuo ratsu F5 tietenkin. Sai sen vaihdettua mut pois. On tää kyllä nyt aika dummy-asema. Joka viikko tätä kysytään ja joka viikko samat tyhmät Magnus Carlsen vastaukset. Se on just sitä, että ei niinku mitään muuta järkevää löydy kuin Magnus Carlsen vaan. Mankustia mä aina tarjoan. Mankustia mä aina tarjoan, joo. Mutta mä oon katsoin yhden suurmestarin, mä oon vaan yhden kerran voittanut pitkässä turnauspelissä suurmestarin. Ja sattuu olemaan sama suurmestari vuoden
väliajoin, eli semmoinen laskeva tähtisurmestari tuli tuonne Vul Arkadi Eremevich tai jotain sellaista, niin tuli pelaamaan tuota Suomeen Hoffiin, Heart of Finlandiin siis shakkia, ja sitten mä hänet kohtasin kahtena vuonna, ja niin, ei no kummosia, 8-vuotias. Mä olin tai eihän mä nyt ollut vaan, siellä oli jotenkin suomalaisia, oli tuolla 8-vuotiaiden MM-kisoissa pelaamassa, en itse ihan sinne niin iän puolestakaan pääse, mutta siellä oli lapset hallitsee, joo. Niin, siellä oli Egyptissä oli ne MM-kisat, niin siellä oli Suomestakin pelaajia, mutta se 8-vuotiaiden maailmanmestari taas voittaa se romani, joka voitti niitä suurmestareita, ja sitten hetkinen, miten tämä loppupeli menee? Onko mä nyt ihan innossa? Ehkä mä oon. Tyttö- ja 8-vuotiaiden maailmanmestaruuden voitti sitten yksi tyttö, joka pärjäsi tuolla, oliko se Euroopan pikasakki, ehkä nopein sakki EM:ssä. Se oli paras nainen, se oli 8-vuotias tyttö. Mä ymmärrän, miksi ei ne naiset siellä pelailu enempää. Joo, nyt tää on ihan jännä tää. Varmaan sen pitää vaihtaa. Ja mä luulen, että mä tässä loppupelissä ainakaan huonommalla puolella on silloin. Sillä hänellä on tuolla vastustajalla noita sotilaita. Tai tuo sotilas tumman värisellä ruudulla. Niin eiköhän tässä pitäisi pärjäällä. Mä tuun kunkulla sisään täältä, vaikka se ei muuta. Itse asiassa mä voisin syöttää tosta ihan sotilaan kohtaan ja tulla silti sieltä sisään. Mutta mun ratsu ei kyllä nyt pääse täystäiseksi minnekään pelaamaan. Joo, toi oli munkin ongelma, kun mä aloitin vasta niin myöhään pelaa shakkiin. Ei ollut mullakaan sitten chancea tulla hyväksi. Joo, toi on jännä toi. Nimenomaan. Toi on hyvä. Mutta kyllä mä väitän, että sä joskus oot ollut vielä huonompi. Sori vaan. Niin joo, mä oon jonkun verran nuorten kanssa tekemisissä. Ja tekisi mieli kyllä kohta uurata tuossa upseeri. Mutta ei nyt vielä. Te olette kyllä tänään tosi te olette aika. Miten mä nyt sanoisin? Aika niin kuin luottavaisia omiin taitoihin, skilleihin. Joo, mähän pelasin vasta vielä myöhemmin ekan kilpailupelin, että saa sitä vanhempikin olla, kun aloittaa pelaa. Se kyllä hienosti pelaa tuolla lähetillä. Hyvin ottaa noita mun ruutuja pois tuolta. Mä oon pelaamassa H4 ja sitten mä haluan uhrata tuonne yhden upseerin tuonne noin. En tiedä, haluatko se sitä, mutta mä haluan uhrata yhden upseerin tuonne noin. Tähän väliin sopii yksi upseeri uhraa, sitten tuon kuninkaan tuohon ja voitan peli. Mä joudun kyllä ehkä itse tässä siirtopakkoon ennen kuin hän joutuu. Niin, kyllä. Se oli ihan hauskaa se. Ollaan pelattu samaa Mika Mathauta vastaan. Eikö se ollutkin niin? Tää on kyllä nyt aika mielenkiintoista, että jos mä... Eikö mä voi vaan lyödä? Niin ja siis joo, mä menin koulasta SM, mutta sä puhut selopeleistä. Joo, totta. Just näin. Juuri näinhän se menee. Jos mä shakkaan tosta, niin eikö mä tässä pysty niinku edistyä millään? Nää näyttää kyllä ihan törkeä hyvältä mulla. Tää ei taida nyt tähän meidän kisaa ehtii kyllä, mutta tää menee kuin junan vessa. Tää on ihan junan vessa-asema. Vau, wow. Kiva kun tommonen loppupelissä tuli pärjättyä kerrankin, kun mä oon loppupelissä kuuluisa huono. Niin kiva kun kerrankin pärjäsin loppupelissä.
Nyt siellä on noita pattiongelmia, mutta se yrittää niihin luottaa. Se voi olla muuten, että se kannattaakin luottaa niihin pattiongelmiin. Päättyykö tämä nyt sitten kuitenkin tasapeliin? Niin sehän voi mennä eteenpäin ja varmaan voittaa. Onko tämä nyt tasapeli? Voi kekkilä. Onhan tämä nyt pakko olla tasapeli, koska ei tässä nyt auttu muu kuin patti tehdä. Okei. Mä just sitä mietin, että miten ne meni noin kilpajuoksut. Kiitos. No onneksi olkoon naamafantti. Se oli ihan hieno tasuri sulle. 13 pinnaa. Ai se oli niin yksinkertainen. Voi kekkilää. Mä olin, että kai toi nyt voittaa. Oliko se niin yksinkertainen? No, ei se, näin mä toiminut. Katsotaas nyt. Saanko mä sitä näkyviä, kun mä olin niin noponeessa? Noin. Sitten vilikku. Niin se ei ehtinyt tuohon skabaan, mutta katsotaan, osaanko mä sen katsoa sieltä. Kaksi pinnaa nousi luvut. Vähän mä oon kova. Mä olin hyvä, niin mä osais katsoa näitä pelejä, vieppelejä. En mä pelit lataile kuitenkaan. Pelit välilehti. Kiitos. Ai jaa, se oli siinä 2000. Toi, no kiitos. No niin. Katsotaas nyt vilkku, miten se kävi. Eikö tää oli vilkku, tää oli väärä peli. Tomma onnistui jopa vielä voittaa. Patti. Tosta noin. Niin. Elikkä tässä. Sitten shakin. Kyllä tää nyt voittaa. Sitten shakin. Kunkku lyö kunkku F2 ja voitan peli tietenkin. Näinhän se menee. Joo. Eli miten niin? Jos mä pelaan tosta. Onhan se mun vuoro shakata nyt. Shakki, kunkku lyö, kunkku F2, voitto. Sehän siinä. Nyt oli mun vuoro, mä pelasin kunkku F2, joka oli se häviä siitä, siis siinä mielessä, että tuli patti. Joo. Eli kunkku F2, eikö siis sotilas G2, shakki, kunkku lyö HK2, kunkku F2, sit mä vaan voitan. Siinähän se oli. Mutta, se meni nyt tollaseen. Kyllä, aika sukka siirto päästää. Se pattii sit lopulta. Ei näin. Niin. Joo, ei siinä auta muu kuin itketään nyt vaan. Niin, joo, noin se olisi voinut, mun oma olisi sen voittanut. Mutta Suomen Shakkiliitto ei voittanut mestaruutta, koska I chessi. Sä et oo mikään Suomen Shakkiliiton jäsen, sulla on joku muu kerho. Jos ei sun kerhosta pelaajia, niin please, tuu nyt joskus ihan vaan huvikseen. Meidän voidaan voittaa, mun kerho voisi joskus voittaa. Joo, mutta Salo Shakki kerho voitti. My Snake Dogki, joka voittikin muuten kanssa pelissä, niin se on nyt sitten voittaja tänään, Salo ja Ossi toinen. Ja 11 karjalla pelaajalla oltiin me. Hienosti yhden sieltä toista. Kiitoksia sinne
sinne, mutta pelasinko tänään kuin Kari Pulkkinen? Olinko niin hyvä? Mitä olette mieltä? Pelasinko? En todellakaan pelannut niin hyvin, koska mun tänään oli mun luvut olivat tänään olivat 2-1-9-4, eli en ollut 2-2-5-5 tasoinen pelaaja. 2-1-9-4, niin tota, eli meni alle 2200 toi tulos. Melkein kuin. Joo, muistakaa peukuttaa siellä YouTubessa, niin tiedän, että näitä voi jatkossakin näitä tallennella. Kiitos kaikille kannustuksesta.